että rakastakaa toinen toista. Se oli Jeesuksen oma käsky. Se ei ole toivomus, vaan se on käsky. Ja tässä oli mieleeni, kun veljeni tässä puhui siitä. Me ihmiset monta kertaa, niin me rajoitamme tavallaan niin kuin Jumalan johonkin sellaiseen, mitä me joskus olemme kokeneet omassa elämässämme. Mutta kun meidän Jumalamme on niin rikas ja runsas antaja, että hänellä riittää aina uutta annettavaa, niin tässä muutama viikko sitten minut oli pyydetty tuonne Sion-seurakuntaan Helsinkiin puhumaan, ja siinä tuli muistiin, mitä Ruotsissa tässä joitakin vuosia sitten siellä oli sellainen suuri konferenssi Nyhemsveckan. Ja siellä oli sitten eräs näistä veljistä, joka on sepittänyt näitä lauluja, Karl Öst, niin se siihen juhlaan oli tehnyt yhden laulun, joka sanoissa kuorossa kuuluu näin, että ja vill ha mycket, mycket mer, utan en ström som himlen ger. Minä haluan paljon, paljon enemmän siitä virrasta, mikä taivaasta on tulossa. Minä haluan paljon, paljon enemmän. Ja muistan, että mä sain aikoinaan sitten sen levyn, se oli myöskin otettu levy siitä. Ja kun tämä 5000 hengen ihmismassa sitten yhtyi tähän kuoroon, niin se oli kuin valtavat sellaiset hyökyaallot, jotka lähti tulemaan, kun ne yhtyi siihen lauluun, että minä haluan paljon, paljon enemmän siitä virrasta, mikä Herra antaa. Ja meillä on myöskin yksi pieni laulupätkä tässä suomen kielellä. Lisää saatava lapsille on. Taivaan kirkkaudessa riemu on suu, lisää saatava lapsille on. Ja väkeviä tekoja meidän keskellämme, ja tänään tässä juuri oli keskustelua erään sisaren kanssa. Hän kertoi, että hän nuoruudessaan Helsingissä telttakokouksessa tuli Jeesuksen tykö. Siellä oli muun muassa silloin Ruotsissa käymässä, se oli Sionin telttakokossa, oli tuolla Mäntymäen kentällä, sellainen kuin Roland Lundgren ja Kurt Petersen olivat vierailulla Ruotsista Maranatan herätyksestä käymässä, ja ne molemmat soitti kitaraa ja lauluvat. Ja siinä telttakokouksessa tämä sisar sai armon tulla Jeesuksen tykö. Ja nyt omalla sydämelläni on ollut, että Herra nostattaa meille mahdollisuuden pitää näitä telttakokouksia eri puolilla Suomea, koska minä olen henkilökohtaisesti nähnyt, että nämä telttamajat, ne on aivan kuin synnytyslaitoksia hengelliseen elämään. Ihmisillä on aika, niin kuin se kynnys ei ole niin vaikea tulla sisälle telttaan, ja nykyisillä kovannislaitteilla niin se ääni kantautuu myöskin ulkopuolelle. Ja ihmiset voi istua autossa, puiston penkillä, kerrostaloalueella, ikkunat jos on auki, niin ne kuulee sanan sen teltan seinien kautta ja läpi. Ja se voisi olla todella mahtava juttu myöskin meidän maassamme, ja sitähän tässä on ollut, ja meikäläinenkin on saanut
kipinän siihen aikanaan jo vuonna 58, kun sain olla mukana pystystämässä sitä telttaa, missä itse olin ollut 14-vuotiaana katsomassa Kaisaniemen kentällä, kun se oli pystytetty sinne ja sinne oli pyydetty Etelä-Amerikasta tulemaan sellainen saarnaaja kuin Tommy Hicks. Ja se oli niin erikoinen, että se täytty se teltta, 5000 ihmistä oli, jotka täytti se teltan, mutta ulkopuolella oli vielä tuhansia ihmisiä. Siellä on järjestetty istumapaikkoja ulkopuolelle. Ja minä 14-vuotiaana nuorikaisena seisoin siellä Kaisaniemen kentällä ihan siinä vieressä ja seurasin, mitä tapahtuu siellä. Ja se oli niin erikoinen juttu, että siihen aikaan Nurmijärvellä oli eräs kirkkoherra. Hänen nimensä oli Kosti Kankainen. Hänellä oli kirkossa, luterilaisessa kirkossa, hänellä oli kitarakuoro. Ja hän tuli koko sen kuoronsa kanssa ja johdatti sitä suurta kuoroa, mikä siinä kokouksessa lauloi. Niitä oli yli 200 laulajaa siinä Hicksin teltassa. Ja tämä kirkkoherra Kosti Kankainen, hän johti sitä valtavaa kuoroa. Ja iltaillan jälkeen siellä laulettiin kiiruuna armaan Jeesuksen luo. Tien sanassaan hän valkean sua. Ja minä muistan sen näyn, kun minä seurasin, mitä tapahtuu, kun kutsu kuuluu, että nyt jokainen, joka haluaa antaa elämänsä Jeesuksella, niin hänellä on mahdollisuus tulla eteen. Ja minä seison siinä ja katson, kun satoja nuoria lähti juoksujalkaa kohti alttaria. Ja matkalla kyynelet vaan valui poskipieliä, kun Jumalan henki niin voimakkaalla tavalla antoi heille kutsun iankaikkisen elämän. Tämä on mahtavaa, mutta se, mitä silloin tapahtui, niin se voi tapahtua vielä tänä päivänä. Halleluja. Ja tässä me nyt olemme ja me odotamme, että Herra tekee uutta meidän keskellä. Haluatteko vielä kerran yhdessä, että lisää saatavaa on? Lisää saatavaa on, lisää saatavaa. Niin laulettaisiin vielä yhdessä toi merilaulu. Nyt riemuiten laulan mun sydämeni. Ja me voitaisiin oikeastaan sillä, kun me lauletaan, niin antaa pieni tai annetaan lahja myöskin Herralle tässä tilaisuudessa. Nyt riemuiten laula mun sydämeni. Synnistä päästävä noin. Ja entisen elämän sain anteeksi, kun parani ristille toi. Siinä vedessä voima on aina, siinä saastain kohtaan saa.
Minäkin monta kertaa tuon julki sen, mikä Johannes 1.12 sanotaan, että siinä on kolme eri käännöstä siihen. Siinä sanotaan näin, että kaikille, jotka otti hänet vastaan, siis ilman poikkeusta, niin sitten tulee nämä kolme eri käännöstä, mutta ne on kaikki oikein. Siinä sanotaan, että hän antoi heille vallan, hän antoi heille oikeuden, ja hän antoi heille voimaa tulla Jumalan lapseksi. Eli nämä kaikki kolme, niin ne on oikein. Se vaan kuvaa niin, kuin niin monelta eri puolilta tätä Jumalan rikkautta ja runsautta. Se heittää pois niin kuin mahdollisuudet tai epäilykset siitä, kun sielun vihollinen käy meidän ympärille jatkuvasti ja sanoo, eihän se nyt noin voi olla. Ja alus pitäen, niin siellä jo ihmisille sanottiin, että ei se nyt noin voi olla. Eihän se nyt sitä tarkoittanut. Ja sitähän se sielun vihollinen jatkuvasti yrittää syöttää sinulle ja minulle, että älä nyt ota sitä niin kirjaimellisesti, että ei se nyt noin tarkoita sitä. Ei se noin ole. Mutta Jumalan sana on, se on noin. Se on juuri niin kuin se on kirjoitettu. Ja siitä on ihana, että meillä on tämä myöskin suomenkielinen käännös ennen aikaa. Silloin tosi pimeän aikaa, niin siellä Jumalan palvelukset, ne oli latinalle, latinan kielellä. Ja se on papistu vaan, joka osaa sen kielen. Kuulijat, se oli vaan, että huuhaata. Ei tiennyt, mistä oli puhetta. Mutta tänä päivänä meillä on oma suomenkielinen raamattu. Ja jos on kielitaitoa, niin meillä on englanninkielisiä raamattuja, käännöksiä, ruotsalaisia, norjalaisia. Minä paljon Ruotsissa ja Norjassa liikun. Mutta ne on kaikki samaa. Ne on kaikki samaa Jumalan sanaa. Ne kaikki kirkastaa Kristusta. Se on ihan saman tekevää, minkä kielellä, minkä rodun mukaan me kuljemme, niin Jumalan sana, se on jotain, joka pysyy aina samana. Se ei muutu politiikan mukaan, se ei muutu aikojen mukaan, vaan se pysyy vakiona. Se on aina sama. Sen takia niin on ihanasti siellä sanottu, että Jeesus Kristus on sama. Eilen, tänään ja iankaikkisesti. Nyt me ollaan päästy tämän kokouksen, aivan kun sanotaan, loppusuoralle. Me ei turhan takia varmaan haluta venyttää tätä, mutta saamme kiittää Herraa siitä, mitä tänä iltana olemme kuulleet ja saaneet. Ja Herra todella haluaa antaa lisää. Sinä, joka olet seurannut ja seuraa tätä lähetystä, niin jos sinulla on tarve tänä iltana lähestyä Herraa, niin me voimme sen yhdessä tehdä. Ja Raamattu sanoo näin, että vanhuskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Ja me todella hartaasti uskomme Jumalan mahdollisuuksiin aina, joka ikinen kerta, kun me olemme koolla. Muistan tapauksen, kun kerrosin vaan uskon vahvistukseksi. Oli telttakokoukset, oli tuolla Hesperian puiston alapäässä oli
ollut koko viikko kokoukset ja sitten oli viimeinen ilta siinä ja oltiin jo telttaa purkamassa. Hyvä liikemiesystävä ajoi pyyhkäs sinne autolla ja sanoi, hei kuule, lähdin mukaan nyt tuonne pohjoiseen, että mulla on liikeasia tuonne Pohjois-Suomeen, että käydään siellä ihan siellä no, Pohjois-Norjassa. Se on sellainen paikkakunta kuin Alta. Niin käydään siellä. Oltiin molemmat vähän kiinnostuneita kalastamisesta, ajattelin, että käydään siellä päivän pari saada olla siellä sitten. Hän tuli ja haki, mutta siellä mä sanoin, että mua ei tarvitse kahta kertaa pyytää lähtemään jonnekin reissulla. Silloin lähdettiin. Ja sitten kun tulimme sinne Altaaseen, niin minä ajattelin, että tämä on nyt sitten ihan sellainen kesälomareissu, että saa vähän levätä tämän koko sarjan jälkeen. Mutta siellä ystävä sitten, kun ne sai tietää, että sinne oli tullut evankelista, niin ne sanoivat, että eikö tämä voida pitää kokousta täällä? No, eihän siinä muuta sitten ollut, että jos te kerran saatte järjestymään kokouksen niin, ja saatte ihmisiä kokoon, niin se kun pidetään. Ja pidettiin, ja ensimmäisessä kokouksessa, meillä oli kaksi kokousta siellä, niin ensimmäisessä kokouksessa sitten kysyin, että onko täällä ketään ystävää, jolla on esirukoustarvetta, että me voimme yhdessä rukoilla. Siellä aidas nainen, joo, minulla on esirukoustarve. Mun ystävä Oslossa on ollut auto-onnettomuudessa ja hänet on viety sairaalaan ja sieltä ilmoitettu, että ei tiedetä, jääkö hän henkiin vai ei. Ja silloin me otettiin hänet siihen esirukouksiin mukaan ja rukoiltiin, että Herra koskettaa ja parantaa tämän onnettomuudessa olleen ihmisen. No sitten seuraavana iltana kokoonnumme jälleen ja silloin kysyin, että onko täällä ketään, jolla on kiitosaihetta. Tämä nainen heti ensimmäisenä nosti kädet ja uskit, että joo, minulla on kiitosaihetta. Tänä aamuna kello 4:30 soitettiin sieltä sairaalasta ja kerrottiin, että poika on herännyt eloon ja hän voi hyvin. Siinä oli etäisyyttä yli 2000 kilometriä. Norja on tosi pitkä maa. Ne kilometrit Norjassa on paljon pitempiä kuin meidän kilometrit. Syynä siihen on, että ne on niin mutkikkaita ne tiet. Niin se ei haitannut eikä estänyt Jumalan voimaa liikkumasta. Sieltä Pohjois-Norjasta sinne pääkaupunkiin Osloon. Jumalan voima kosketti siellä sen takia, että, ja sen kautta, että me yhdessä rukoiltiin siellä Pohjois-Norjassa. Eli sinä, joka kuuntelet tätä ohjelmaa, sama koskee myöskin sinua, kuulijani rakas. Sinun tarpeesi tänä iltana tuot sen Herralle tiettäväksi ja yhdessä nyt kun käymme kiittämään ja rukoilemaan, niin viemme tämän asian Herran kasvun eteen ja pyydämme, että sinun asiasi Jumala pääsee vaikuttamaan ja tekemään suuria sinun elämässäsi ja kaikki mitä koskee sinun elämistäsi. Ja toivottavasti saat myöskin yhteyden sitten tähän seurakuntaan kertomalla, mitä Herra on tehnyt. Kun se on aina rohkaisee ystäviä, kun ne saa tietää, mitä Jumalan voima tekee eri puolilla meidän rakasta synnyn maatamme. Kiitos rakas Jeesus siitä, että tänä iltana, tässä ja nyt Herra, sinun väkevä voimasi, ylösnousemusvoimasi, Herra on läsnä. Ja Herra, tämä voima on niin suuri, että kaikki tarpeet, meidän tarpeet on pieniä asioita sinun väkevän voimasi alla. Kiitos Jeesus siitä, että myöskin siellä sanassa sanotaan, että sinulle ei edes mikään asia ole vaikea. Herra, meille inhimissä ajatella monta asiaa on täysin mahdottomia, mutta kiitos Jeesus siitä, että me saamme palvoa sinua elävää, voimallista Jeesusta, joka tänäkin päivänä liikkuu meidän keskellämme ja toimii meidänkin esirukouksemme kautta. Kiitos Jeesus, että sinä vastaat näin tarpeisiin, jotka tänä iltana on tiettävät sinun kasvosi edessä, tässä ja nyt. Isä, Jeesuksen nimessä, käy sinä Herra
niitä jokaista siunamaan, auttamaan, parantamaan, Herra pelastamaan. Ja jos tarvitaan Pyhän Hengen täyttymistä, niin kiitos Jeesus siitä, että sinä sitäkin haluat voimallisella tavalla, Herra, tehdä kuulijoiden keskellä Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Siellä on varmaan kahviakin. Kahvia ja pullaa. Ja kahvia ja pullaa. Ja niin, ja sitten meillä on täällä erikoinen tilaisuus sitten perjantaina, perjantai-iltana. Täällä tulee Litsiaro julistamaan Herran sanaa ja palvelemaan ihmisiä sitten oman armolahjansa mukaan, minkä hänellä on. Se on siis perjantai-iltana. Että sanaa, ja nyt täällä on sitten paikkoja aika monelle autolle. Parkkipaikkaa. Herra on ollut niin armollinen, että ollaan saatu tänne parkkipaikkoja. Se on todella suurta Jumalan armoa ja apua. Amen.